Ratsut ja karhu, tämä on jännittävä tarina kahdesta kaveruksesta, jotka kohtaa karhun retkellään. Olipa kerran kaksi kaverusta, jotka menivät metsään ja tapasivat karhun. Se oli iso ja suuri ratsu. Ratsastaa, hiukset heilahtaa ja hevosilla hännät heilahtaa. Mennäänkö maastoon? Mennään metsään, eikä maasta, mennään metsään. Joo, mennään. Mahan jo varusteet, joo, hyvä. Okei, mennään nyt, joo. Mä käyn hakemassa hepat, joo, mennään hepat. Joo. Hepat, tulkaa maassa. Metsää, okei, mennään me metsään. Tulkaa metsään. Miksi tuolla hepat on tehnyt kakpaa? Mä käyn siivoamassa sen sitten. Noin. Korjaakaa makuelukku ruohikossa. No niin, ne varusteet, joo. Mä pain jo noin satulan, joo hyvä. Mä oon jo pannut Sannille varusteet, joo mä paan kohta Roosalle. Ei kun Ässälle. Joo. Okei, nyt me ollaan täällä metsässä. Mennäänkö tonne missä on vähän toista arraksesta niin kovempaa ruohoa? Mennään vaan. Tässä on kyllä hyvä varjo, mutta mikä toi oli? Onko toi karhu vai mitä? Lähdetään äkkiä pois, joo. Apua! Mennään tonne päin, joo. Ja lähti se karhu. Hyvä, mennä. Oh no. Hyvä. Mennään äkkiä noiden kivien taakse piiloon. Joo, hyvä idea.
on lähtenyt kokonaan. Hepat! Hei! Roosa, tuu ylös. Mitä? Hepat on jossakin. Hepat! Okei. Lähdetään kohta jonnekin muualle. Joo, mennään kohta jonnekin muualle päin. Mä haluaisin nyt ratsastaa hetkenään. Joo, käy mulle. Mä yritän päästä tähän selkään. Joo. Mä voin tulla yrittää auttaa sua. Kitti, ole hyvä. Voitko sä mennä nyt mun ässän selkä? Noin. Mä olisin vähän tarttunut apuakin tohon nousemiseen. Joo. Niin hepat syö nyt. Niin on kai kova nälkä. Joo, kai on. Roosa, no lähdetäänkö pois, jos se karhu tuleekin takas? Joo, lähdetään vaan. Karhu tuli, lähdetäänkin. Apua, apua. Kohta täällä tuossa on kova alamäki. Apua, nyt me päässä alas, toi niin tollanen. Hei, mä keksin. No, harhautetaan toi karhu, et se niinku menis tonne pimeeseen luolaan. Joo, hyvä idea. Se meni sinne. Wow. Se on nyt pitkällä. Onneksi se karhu häippäsi. Onneksi me saatiin harhautettua se. Mutta mennään kohta niinku, koska nyt on tulossa illaltaa. Joo, äiti on ehkä tehnyt iltapalaa jo. Pitääkö pesee hepat, koska ne on ihan mudassa, joo. Otetaan aika varusteet pois. Niin. Ja. Joo. Mä pääsin nyt alas. Mä vien nää suitset ja sä tulet. Mä panin possutet ja lampaat ollut ihan kiltisti. On ne ollut ihan kiltisti joo. Mutta teillä on vähän kiire. Tulitte vähän myöhässä. Teillä olisi äsken ollut jo iltapala, niin teillä on vähän kylmää sit saada iltapalaa. Okei. Joo, mutta me ollaan vielä hetken aikaa Heppan kanssa täällä. Okei. Nyt tähän loppui tää video. Elikkä moikka ja ottakaa vielä pikkuisen. Kertokaa kommentteisiin, mitä lisää videoita voisin tehdä. Kertokaa, jos haluatte tehdä, että mä teen pelivideota tai niin. Tai sit sellaisia. Mutta kertokaa kommenttiin. Ja ehdotuksia mä katon ehkä sitten. Niin. Mut heippa!